Aki Kaurismäen etukäteen kohistu elokuva Le Havre tuli tänään yleisön nähtäville elokuvateattereissa Suomessa. Digitaalinen levitys halventaa kopioiden hintaa ja mahdollistaa ensi-illan samaan aikaan myös pienillä paikkakunnilla. Suuri yleisö piti tarinaa laittomasta maahanmuutosta ennakko-odotuksia parempana. Tämä elokuva oli tapaus jo ennen kuin suuri yleisö sitä ehti edes nähdä. Kaurismäen kansainvälinen maine on tuonut julkisuutta, mutta kansa vaatii eri asioita kuin kriitikot. Mainoskampanjakaan ei tässä paljon auta. Yleensä nämä laatuelokuvat niin sanotusti niin kerää ihan sillä omalla painollaan, eli kuinka hyviä ne on, niin sitten se ratkaisee, eli kuinka paljon ihmiset kehuu niitä eteenpäin. Entä sitten ne lahjomattomimmat kommentit? Erittäin vaikuttava filmi. Oikein hyvä. Semmoinen lämmin ja inhimillinen. Tuo yleishumanismi ja ihmisistä välittäminen. Ehkä tämä ajankohtaisuus vielä jäi päällimmäisenä mieleen tästä. Että onko Kaurismäen elokuvat aikaisemmin? Tämä oli yhteiskunnallinen kannanotto myös. Joo, kyllä mä näkisin niin. Tämä oli jotenkin niin valosa filmi, että monihan on vähän semmoinen synkkä. Tässä elokuvassa oli huomattavasti jotain naivismia jo pikkasen loppua kohden. Toisinaan hieman niin kuin sadun omanen toi tunnelma oli loppua kohden. Menikö se vähän liian pehmeäksi ja liian jo niin kuin hyvän tahtoiseksi? No joo, ehkä tämä vanha ohjaaja maestro on pikkasen heltinen. Filmiversio pyörii ohjaajan vaatimuksesta yhdessä helsinkiläisteatterissa. Digitaalisena kopio näkyy tänään 40 teatterissa ympäri maata. On niitä paljon isompiakin lähtöjä. Jotkut blockbusterit lähtee 70 tai 100 kopiolla. Kassavirraksi odotetaan noin 500 000 euroa. Maan suurimmalla leffateatteriketjulla Finkinolla on tätä myyvempiä elokuvia noin 30 vuodessa. Kotimaisiakin tänä vuonna ennätysmäärä. Mutta tuskin mikään muu herättää yhtä todellisia Oscar-toiveita.